yhdeltä istumalta, mutta en kyllä sitten niin kuin kovin paljon sitä käsistäni laskenut, kun olin aloittanut. Et se oli jotenkin niin kuin, siinä oli aika paljon jännitystä siinä tarinassa, koska koko ajan tapahtui jotakin. Ja siis mä halusin niin kuin, en mä tiedä, mulla nousi niin kuin ne kysymykset ja niin kuin mä sultakin kysyin, että selvisikö se syy ja mä niin kuin halusin tämän lukukokemuksen kautta selvittää sun puolesta, että mitä on tapahtunut ja miksi näin ja mihin tämä kaikki johtaa. Että mä halusin niin kuin tietää, että miten sä oikeasti oot niin kuin ne kaikki tilanteet ratkaissut ja päässyt eteenpäin. Ja ehkä myös se, että miten niiden tapahtumien kautta sitten kuitenkin se sellainen niin kuin valo ja toivo oli siellä se niin kuin viimeinen tunne, että miten sä niin kuin onnistuit sen jotenkin ylläpitämään ja ehkä vaan niin kuin vahvistamaan niin kuin sen resilienssin kautta, just niin kuin sanoit, että niin kuin haluaa ymmärtää lukijana se kanssa, että miten on mahdollista niin kuin päästä sitten kuitenkin niin kuin jotenkin kuiville kaikesta tosta. Joo. Toi on yleisin palaute on tuo, että kun sen avaa ja alkaa lukemaan, niin huomaa yhtäkkiä, kello on jo 2 yöllä, mun pitäisi välillä nukkuakin ja ei malta laskea sitä käsistä, että se on ollut kyllä sinänsä koukuttava. Ja myös tämä jännityskertomus on tullut jossain palautteessa esiin, että sen tavalla etenee niin, että sitä on pakko jatkaa. Ja kun lyhyet luvut niistä, että yhden luvun vielä luen, niin kyllä mä tämän vielä luen. Niin, Joo, niin olikin joo. Ja sitten ehkä niinku se, että se oli niin tunteella kirjoitettu, niin se kans imaisi mukaansa. Ei pelkästään ne tapahtumat, vaan jotenkin oli niinku helppo tavallaan samastua siihen myös, vaikka ei ole mitään samanlaista kokemusta itsellä, mutta jotenkin se oli niin aidon tuntunen se kerronta, että se kans vei mukanaan, ei pelkästään ne tapahtumat.